tota... Mahtaakohan olla mahdollista, että me tunnetaan? No, mä tunnen kyllä paljon ihmisiä. Anna-Maija Romppainen, Kellomäen ala-aste. Romppainen Sukström nykyään. Voi, mä en oo käynyt täällä pitkiin aikoihin. Tää on vähän tylsä paikka. Vieläkö sä asut täällä? No... Kato, me ostettiin ton Aaren, siis mun mieheni Aarne Suksdorfin kanssa. Just kartana tuossa Bretagnesta. Lätestä. Siellä on viinitarha ja autotallia. Ja sit me käytiin justiinsa lomailemassa Thaimaassa. Me rakastetaan Aarnen kanssa sukeltaa. Me käydään Thaimaassa jatkuvasti. Mut seuraavaksi meillä olisi tarkoitus mennä tonne Punaiselle merelle. Ja halvat kauneusleikkaukset. Kato, mulle on laitettu nenä ja poskipäät ja melkein koko naama uusiksi. Mutta eihän sitä huomaa mistään, eihän. Ja crossfit. Crossfit on mulle kuin huumetta. Nimittäin mun mielestä on tärkeetä, että ihminen pitää kunnostaa ja uutena ottaa huolta. Kyllähän se on uutta, niin kuka on pätevä ja kuka ei. Mut hei, nyt mun pitää mennä. Oli tosi kiva tavata Antero. Ciao! No niin, Juhani. Sä varmaan ihmettelet, että miksi sä olet täällä. No, mä halusin pyytää sut tänne siksi, että mä halusin kertoa sulle, kuinka valtavan tyytyväinen mä olen sun työskentelyysi. Katsos, Juhani, ymmärrätkö? Sä olet avainpelaaja meidän tiimissä. Sä olet tämän firman selkärankaa. Sä teilet semmoista positiivista pössistä. Juhani! Juhani, sä olet helmi! Juhani!